Tosiaan! Mehän päästään näkemään Ilari Kunkunen. Sinä Ilari Kunkunen. Sieltä saa sut Tää on hyvä reitti, päästiin sekin näkemään. Periaatteessa kesämökkiä. Tästä ei ole koskaan tullut historiaa raitiovallan entissä, vaan nyt kulkiessa. Toi on järjestetään, miksi ne pitää tommosena isokivisen ottaa rantaus, jos kun siellä laitettaisiin semmonen niinku hienoa hiekkaa. Joo, en tiedä, onko se nyt jotenkin sen vielä. Joo, varmaan vuoden poikkeus. Se viedään Tää oli semmoinen lapsilla ihan siis semmonen niinku, ettei tässä kukaan asunut eikä liikkunut, vaan ihan semmonen juopottaisi täällä dokaamassa ja muuta. Ja mä keräsin tyhjiä pulloja tästä rannalla, mä tiedän, mä näin tosi hyvin. Joo. On, joo, nimenomaan jäähalli on tuolla perällä. Sitä puretaan nyt parhaillaan. Tässä suuret laivat lähtivät Vatikasta kanssa. Hernesaaren jäähalli on nyt sitten tulossa. Se on ikkunat tietysti ensimmäistä Silleen aika priima Helsinki, kun Pikkulahti. Hirkettä ravintolasta on hyviä jotain ruokaa. Joo, hyvä. Vähän täällä vuoden kanssa tikkisestä vuonna pyörittiin juhannus Helsingissä ja ajettiin tuossa Kolttenaaresta. Se oli joo kierrellä täällä. Aika hyvä, joo. Nyt on paljon enemmän ihmisiä ja juhannuksena Tuossa on makea, että noin ylimmät kerrokset, onko sä kiinnittänyt huomioon? Joo, että missä on joo, no se on kans mun tavoite, että tommosen siellä on mä lueskelin tuossa speksejä, niin kotikylpylä. Joo, joka päivä kylpylää. Ehkä ne on kohta saatavilla, kun ne on vissiin venäläisten omistamia, niin ehkä ne sieltä kohta saatavilla. jäähallintoista taas sitä. Joo. Niin kun tää tehtiin juoksut tähän ratikkaan. Niin, tosiaan se on. Joo, tää ei oo se viilettävä osuus. Joo, kyllä olisi voinut kuitenkaan olla. Mä ajattelin, kun ketään teistä ei kuulu. Mä olin, että no ei se mitään, mä menen yksin tän kierroksen. Mä oon ostanut lipun ja mä oon ostanut oluen, niin mä ajenetaan itse. Onneksi et joutunut. Joo. Ja hyvä, että laitoit sen viestin, koska mekin sanottiin tuossa aikaisemmin, että piti olla jo 17 valmiita meitä pappua täällä. Sitten tultiin myöhään ja sitten piti juosta tuonne toiselle puolelle.
Jos ei taas nonsenus sillä pikkuhiljaa, no eiköhän siinä jotain, jos ei varmaan kerkee, niin vähän aikaisemminhan toi lähtee, se voi olla, että jos on hyvin aina siinä jotain ratatöitä, ne rakentelee siinä teollisuuspaikkaa. Siinä mitä kääntyy sinne Pasilaan. Siinä oli Italla ja Sen takia se oli jo ja siinä on meidänkin lähellä siinä vanhalla VR. Kävi tästä niiden makasiin, niin siinä siis missä on paljon piilispöytiä. Se on myös kiva paikka, mutta mä en tiedä, että pystyykö siellä varrata, ja se on vähän enemmän semmoinen baarimeininki, että oliko se joku street? Joku korona, joo, kyllä mä oon käynyt siellä kerran. Se on kaunis mäki, joka on ihan erikoinen. Se talon remontti ei siis se mitä mä oon huomannut silloin kun itse vuotiin mä en ikinä havainnut mitä ongelmia tänä vuonna oli sitä havainnut isot velat tai se kesällä ja aika makeen näköinen siitä Joo. Siinä on tuolla vasemmalla puolella kuuluisen ravintola Salme. Onko tämä Ilari Heikkilä käynyt siellä? Niin. Hän on vienyt isoäitinsä sinne monta kertaa. Siihen voi laittaa, että se on Ilarin isän suosikki. Aina voisi mennä joka kerta ravintolaan, niin vaan Salme. Kaikki ei suosikki. Sehän oli paljon sitten. Hallin, tossa kävin viimeksi eilen. Sain muuten tosi hyvän diilin sieltä, koska meni Super Bowliin, piti ostaa joku bowli sieltä. Se oli menossa kiinni ja niillä ei ollut enää keittiö auki, mutta sitten oli muutama annos siellä, mitä ne suostui myymään mulle puoleen hintaan. Sai sitten 5 eurolla semmoisen kunnon annoksen. Ja sit mainittakoon, että se on portugalilainen ravintola. Joo. Mutta silleen ihan vinkkinäkin, niin 10 vaille 5 vai 10 vaille 6, niin kun menee sinne, niin saattaa saada. Jo nyt se niinku neuvottelee tästä linnasta, vai oliko ne ihan heti? Kyllä se sanoi, että hän voi siitä tarjolla tai alennuksella niitä myydä. No niin, seuraava. Tässä on markkinasijoilla. Joo, mä kysyin siltä, että minkälaista prosenteista puhutaan. Olisiko 50? Se oli kovatkin tinkiviset. Toisinpäin, että sä et elittää Joo, ei ollut saatavilla täysin. Joo, ne oli periaatteessa kiinni. Sitten oli pari hävikkiä. Maailman pelastajana ostin. Kyllä aika laajasti tästä me ollaan nyt 25 minuuttia ollut vaan puolipäivässä. otetaan sitten niin kuin loppuun ja sitten Joo, Ville on varmaan ei ole mitään selostusta, ei missään luettavissa. Normaalia, että se joo, tiedä voiko se olla, että se ei saa isompaa sitä alkoholia. Se on kuitenkin niin ohjelmassa. Ettei saa
Ei saisi, pitää varmaan ottaa joku yksityistilaisuus. Niin, se voi olla. Siellä on paljon autisia. Joo, siellä on autisia vanhoja vanhoja. Tuo on sairasta. Tää on kyllä ihan kiva tämmönen olisi kiva useamminkin tulla tänne näin. Saikohan tää jotain niinku sarja tai jopa kausilippuja. Tässä Ilari. Kaiken päivittäin. Joo. 37-vuotiaasta alkaen. Kerranistakin alas, ei siitä enää sit noussut. Ei ollut päivää. Mikä on se, että se vaatii oikeastaan yhdelle puolelle. Joo, niin on tää on tää pitäisi olla sama reikä kahden kertaa. Aika varmasti sillä, että voiko olla toisen kielen. Niin kuin vanhemmat ihmiset ole se mukava paikka. Joo, se oli hyvä porukka. Ei, se on ei. Niin, luulisin, että niinku samalla tavalla kuin mihin tahansa baariin, niin ihmiset johtaa kyllä istumaan. Ja joutuuko siinä ostaa uuden lipun? Yhtä varmaan. Joo, pitää selvittää vähän näitä yksityiskohtia. Joo, se oli kyllä. Se näytti tosi harvoin jossain vaiheessa, kun oli vielä ne niin kultainaiset. Ne raamit oli paikallaan, mutta kaikki muut oli otettu veksi. Tosi klassi. Joo. Sitä näin se kuulosti paljon sitä isoja liikkeitä, minkä takia se oli niin Niin kai se nyt niin matala voi olla, ettei siellä ihmisiä voi. Niin. aika monet arvot ja Hesarissa oli aika mielenkiintoinen artikkeli, mistä näki niitä vanhoja kuvia niistä vanhoista, mitä on purettu ja mitä on nyt tilalla. Niin ne oli niinku aivan upeita vanhoja rakennuksia, mitä on purettu. Sitten mä kattelin vaan, että tääkin on niinku se, mitä on päälle rakennettu. Mikä milloin näytti, oli se siinä Westminsterin katedraalin vieressä, niin oli jotain. Se sokeripala. Joo. Hän oli itselleen rakentanut sen. Se on vähän samaan tyyliin kuin mitä se on se katedraali.
Sitten oikeastaan siitä semmoisen ei se oli se Enzo, mutta se pääkoulu. Ja se Marjori. Joo. Se on tosi Marjorin Pittanen kanssa. Joo, se on semmoinen vanha rakennus. On. Ja niitä oli niinku monia, mitä oli turettu. Ei ole tosi paljon. Kyllä se yksi enää on täällä. Se kaikki vaan ei mitään yritettyikään sitä etsiä. Sekin varmaan vähän niin, esimerkiksi Pasillakin on 50 matkaa varmaan toi. Ja sitten 50 vuoden kuluttua sielläkin katsotaan, että ne on noin hienot tommoset bruttorismitalot, että on matomia rakentaa. Joo. Se on varmaan sama tyyppi. Päästäis vetässä vielä jopa skattolle. Mutta ei näyttää tutulta meinaa. Joo, se on tosi hyviä Lounaspaikkoja tuossa klubissa. Ja mietittiin, että mentäis aamupalattiin joku päivä tuossa lomalla. Jäi vielä vähän ajatuksen tasolle, mutta meillä on vielä se toinen loma tulossa. Niin koska teillä on loma? Olette 2 osassa vai? Joo, 2 osassa. Et nyt, mikäs päivä meillä on? Niin 5. päivä elokuuta ja siitä 3 viikkoa. Vau, se on. Oltiin siis tässä juhannuksessa 2 viikkoa. Tää kuunnellaan. Viime viikkoa. Nyt tässä on sellainen kuukausitöitä. Kaikki muut on poissa, niin me ollaan töissä. Toi on hyvä välttää, hyvä jakaa tolleen. Että sitä lomaa riittää tosi hyvin. Onko teillä suunnitelmia lomaa? Mä menen mun ystävän kanssa Budapestiin viikoksi ja sitten me ollaan varattu Karikkaa mökkiin. Me ollaan siellä 6 päivää ja sitten loppuaika ollaan varmaan Mistä päin se mökkiällä? Se on tuolta, ei se Pöytyä, se on niinku Turusta vähän ylöspäin. Okei. Siinä on joku Vaskivuoren. Vaasan välissä. Ihan kivan näköisellä paikalla jossain järven äärellä. Joo. Löydettiin se yhdessä illassa. Mä vaan kattelin jotakin ja se oli sopivaa kohtaa just niinku saatavilla nivana. Joo, hyvä. Se joku firma, joka vuokrailee niitä vai yksityinen? Airbnb. Se on vain yksityinen. Joo, yksityinen, joo, tietenkin. Sitten mä kattelin niitä arvosteluja, niin siellä oli niinku viime vuoden elokuussa joku sanoi, että oli jo paljon sieniä lähimetsissä ja mun silmät niinku liikumaan. En mä tiedä missä mä oon. Ja Länsi-Suomi on siitä hyvä, että länsisuomalaiset ei poimi sieniä. Niinkö? Ei niin. Kaupaana käy kaupasta. Ai, selvä. Joo, siellä ei arvosta sieltä. Joo, mä toivon nyt, että satais välillä tässä. Nyt tällä hetkellä on tosi noussut kantareille ja ihan hirveästi. Joo, mä itse asiassa löin sen 1 päivän jo kankareille ja ihan sattumalta mentiin lenkille kaverin kanssa. Sitten mä katsoin, että mitä siinä on, onko siinä kantareille ja sitten keräilin niitä koko tunnin verran sitten tien varrelle. Tullaan samaa reittiä. Taas täältä. Joo, aivan niin. Viidet löytää töitä. Vähän semmoista niinku rentoutumista. Me oltiin toi 2 viikkoa käytännössä, me oltiin tosi himassa ja tehtiin mitä niitä teki mieli tehdä. Ja meillä myös se toi sivun remppahomma. Laittoi siihen meidän lomaan edes niinku parvekkeiden väliin semmoset bussibussit ja ne rakennustelineet sun muut.
Ja sitten loman tokalla viikolla ne herätti joskus maanantai 7.30 ja rupesi sinne seinään helpottaa. Me oltiin tosi iloisia siitä. Armaa Jooni Lindgren. Joo, kiitos tästä. Karrin naama on siellä, mutta ei mitään. No, Näkyy Milla. Tästä näin. Noin. vähän näkyy kaikkia. Joo. Aika hyvä, aika hyvä. Karista näkyy puolinaamaa. Ja teistä muista näkyy ihan yllättävän. Aika sinne meidän ryhmään. Niin. Joo. Joo. Tai niin just jo ajatus, siis mä en oo yhtään niinku vielä lyönyt mitään ulkoa, mun koko ajan vaihtuu se ajatus siitä, että mitä mä oikein teen. Mut siis todennäköisesti lähden Portugaliin. Mä oon oikein niinku silleen tämmösin lähtee vähän niinku kiertelee muuallekin Eurooppaa. Vähän voit tulla junalla takaisin sieltä Interrailista. Niin, sekin on yksi. Lähden reilailemaan. Niin, ostaa Interrailin. Joo. Mitä se maksaa? Pari 3 kertaa. Ei se kai sen enempää. Ei se enempää. Jos lentää vasta jonnekin Berliiniin tai jonne Keski-Eurooppaan. Täältä Ruotsista Se voisi olla vähän jotenkin vähän pidempi reissu. tulee ne aineet varmaan Madridin kaupalla. Sieltä mun mielestä ei kyllä se pohjoista. Noin vainiot silloin. Pari Padapos, se on ihan Espanjan. Se on jos ne lähti Barcelonasta, niin silloin oli tyttäreitä. Mikä mä äsken sanoin, ei vaan se, mistä se lähtee. Valessa. Pääsee. Siellä on sisäinen juna, se on vähän kehnoa, siellä on aika paljon sellaisia raiteita ja sähköisiä. Mä luulen, että sieltä Ranskasta pääsee kyllä junalla. Niin, mutta ei sieltä suoraan vaan, että se tulee Madridin kautta takaisin. Joo, mutta pohjoisen kautta pääsee. Juu, En tiedä. Mutta on ihan matikaisetkin ainakin niin kuin pääsee. Mun mielestä on semmoinen dekkari sen Pariisin, missä on joku tämmöinen. Toinen yksi ystävä mennyt bussilla Madridissa, joo. jollain yöbussilla. Joo, niitä on siellä yöbusseja. Ne on mulla varmaan mukavia. Paikkoja Jos haluaa käydä jossain toisessa kaupungissa, niin. noissa kaikissa julkisissa on vaan se ongelma, että kun me ollaan Suomesta, täällä on kaikki toimii. Kunnantajalla on sun julkista. Se on vain niin vähän. Italiassa se junahomma tosi mun mielestä tosi hyvin. Että oli niinku, se junaverkosto oli ihan todella kattava. Se ei ihan ties miten pitää. Mutta sit mun kaveri
kysyt siltä, että ajaako hän kyseiseen kohteeseen. Jos hän ajaa, niin sitten sä tulet kyytiin. Et siellä ei niinku minkäänlaista semmoista, että vois netistä katsoa mitä aikana. Joo, no, joskus jotain vuosi sitten Madridiin just menin kesälomalla. Pääsin satasella Madridiin ja mä menin sinne ja tarkoitus oli siitä mennä Lissabonin jotenkin. Selvittelin siellä hostellissa, kyselin jengiltä, miten tässä viikon kannattaisi mennä. Ja monet suosittelee semmoista palvelua kuin BlaBlaCar. Että sä niinku kippakyyti palvelu. Ollaan perillä. Yksi mitä mietittiin silloin ensin oltiin siellä, niin mehän otettiin auto silloin. Meitä oli 4, niin siellä yksi tyyppi otti auton, kaikki maksoi. Sekin oli viikolla 900, että me käytiin käytännössä Portossa, niin me oltais Portoon menty Uberin varmaan halvemmalla edestä. Varmasti joo. Ei kun mulla on selkää, se pitää vaan tulla tästä vähän niin takaperin. Vähän sen, jos mä en vaan uskalla luottaa yhteenkään. Ja tuo viimeinen askel on aika